have you ever felt? Are you listening? Damn. Tervetuloa Ei me tiedetä podcastiin jaksoon 21. Tänään vieraana Emil Sillanpää. Sieltä se tulee aika jymäkästi. Tuli aika hyvällä äänellä. mitä siihen enää lisäämään? Niinpä, hostina on Roope. Ja, Mikko Kukkonen täällä kolmannena pyöränä kai me sitten on. Mutta kuitenkin, eli kuten kävi ilmi, uusi vieras, kolmas vieras podcastin historiassa. Hienoa, aivan loistavaa. Joo. Oikein. Jossain ihan heti kerrot, että kuka sä olet. Joo, eli tosiaan meikäläinen Emil Sillanpää. Asun Turussa, opiskelen taloussosiologiaa järjestöhommina, puheenjohdan Turun vihreitä nuoria. Teen muutenkin vihreissä nuorissa juttuja. Sitten pyöritän omaa poliittista YouTube-kanavaa, Sillanpää asemaa ja pyrin yleensä nostamaan poliittisina aiheina vähän semmoisia niin kuin uusia näkökulmia, jotka eivät ole välttämättä niinkään minkään erityisen puolueen linjauksia, vaan niin kuin semmoista omaa aatteista ja ideologioista vapaata ajattelua. Okei, mutta mikä sun sai aloittaa se Sillanpään asema? No kun mä olin kattellut olin vähän niin kuin haistellut tätä ilmaa, että ulkomailla tämmöistä poliittista tubetusta tapahtuu. Joo. Sitten mä ihmettelin, kun Suomessa ei tavallaan ole tämmöistä niin kuin poliittisen tubettamisen kulttuuria. Siihen aikaan, kun mä aloitin, niin siellä taisi olla ihan joku tasoa Junes Lokka ja Tiina Viik, ainoita, jotka teki videoita tuossa päälle vuosi sitten. Että ajattelin, että ehkä hyvä että siellä myös siis joku menee etsimään suomalaista poliittista tube-keskustelua, niin siellä on sitten ehkä vähän tavallaan erilainenkin vaihtoehto, että kaikki ei ole vaan sitä samanhenkisen rajat kiinni -porukan niin kuin totuuksia. Niin. Ylipäätään myös Suomessa YouTube-kenissä on aika vähän semmoisia mielipiteitä. On. Että se on aika hömppää. Hömppää suurin osa. Et mun mielestä siis itse semmoisia, mitä silloin oli kanssa, tuli toi Jaakko Keso silloin, johon tutustuin sitten myös livenä, niin sen kanavaa olin kanssa katsellut hieman, että tosi tavallaan kyselin ympäri ämpäri, muun muassa Yli Laudallakin, vähän tämmöisiä niin kuin asiakanavia suomalaisia tubesta, mutta niitä vaan niin kuin löytyy tosi vähän ja ei oikeastaan edelleenkään silleen hirveästi, että joku Tere Sammalahti on niin kuin poliittisesti aika suomalaisessa tubeskenessä sillä tavalla iso, mutta kyllä siellä on edelleen ihan niin kuin aivan maksimissaan ehkä kahden käden niin kuin sormella laskettava ja semmoisia niin kuin vähänkään isompia tekijöitä. Että jonkun tässä on niin kuin pioneeri säkin sitten varmaan oot tuolla politiikan saralla YouTubessa. No, joo, kyllä. Et mä vähän niin kuin aina nimitä itse itseäsi pioneeriksi, mutta siis joo, kyllä. Voin sanoa, että olin ensimmäisiä Suomessa, jotka tämmöistä on tehnyt. Että poliittisia podcasteja toki on niin kuin ollut ehkä sitten jonkun verran niin myös tavallaan jokseenkin puoluepoliittisesti sitoutuneita sitä ennen, mutta ylipäänsä kaikki tämä tämmöinen on niin kuin aika uutta, että kyllä se on ihan viimeisen niin kuin parin vuoden aikana tullut kaiken näköinen tämmöinen, joka on mun mielestä yllättävän myöhään. Niin on. Mä en tiedä, että Suomessa on muita podcasteja kuin tämä, mutta nyt tuli tämä. Joo, ei siellä on noita, siellä on vihreä särmiö, semmoinen vähän niin kuin vihreisiin liittyvä. Sitten on joku vähän semmoinen niin kuin oikeisto, liberaalimpi, ja sitten on näitä rajat kiinni henkisiä. On näitä muutamia, mutta ei tämäkin siis jälleen kerran niin kuin aika kahden käden sormin laskettavissa tekijöitä, niin sanotusti kyllä ihan uniikkeja tässä. Mistä sun tekemästä videosta olet ylpein? Ylpein? No mä tein tämä kevät on ollut todella hiljainen mulle videoiden suhteen, mutta mä tein semmoisen pakolaiskeskustelun älyttömyydet videon tässä, joka jos mun mielestä nostin aika hyvin tavallaan
ihan vähän uudelle tasolle tämän pakolaiskeskustelun, että siinä mä puhun siitä, että miten tavallaan ei ole järkevää tuhlata siihen toimintaan Suomessa euroja, koska siinä eurolla saadaan niin kuin valvotun kehitysyhteistyön kautta paljon suuremmalle määrälle ihmisiä hyvää aikaan. Että siinä on vähän tämmöinen niin kuin utilitaristinen näkökulma, että niin kuin mahdollisimman paljon hyvää mahdollisimman monelle niin kuin, että se ei loppujen lopuksi sitten, mä ajattelin, että tästä nyt varmaan jotkut piirit raivostuu ja ulahtaa, mutta musta tuntuu, että mä oon niin kuin yrittänyt selittää tätä asiaa monelle, mutta moni, kaikki on silleen mielenkiintoinen idea, mutta mä en ole nähnyt niin kuin varsinaisesti kenenkään poliitikkojen ottavan kantaa esimerkiksi niin kuin tämän saman aihepiirin sisältä. Toinen oli se tuossa viime vuoden lopulla, kun se, Matias Turkkila oli meidän yliopistolla puhumassa. Ja sitten sinne tuli tämä tämmöinen rasismin vastainen mielenosoitus, joka oli vähän niin kuin huti siihen viitekehykseen liittyen. Niin sitä mä sitten kritisoin mun videossa. Joo, mäkin näin tuon videon. Ja se oli mielenkiintoista, että niin kuin Suomessa. Joo, Suomessa. Tapahtuu, kun kyllä. Kuuluu. Jordan Peterson, en tiedä, henkilöstä, niin kuitenkin Pohjois-Amerikassa yleisempää tämmöinen tulla hiljentämään tuollaisille mielenosoituksille, joka on aika mielenkiintoista. Kyllä, kyllä. Et niitä on, USA:ssahan tämä ei olisi niinku mikään juttu. Niin. Siellähän tätä tapahtuu niinku, samantyyppisiä niinku, asioita tapahtuu yliopistoilla ihan niinku, tuon tuosta, mutta Suomessa se ehkä... Siis ehkä joskus niin kuin taistolaisten aikaan 70-luvulla, mutta se on yllättävää, että nykyään myös. Sitten ehkä, mä uskon, että se on semmoinen nouseva trendi, jota saatetaan nähdä lisää tulevaisuudessa. Mulla on vähän semmoinen fiilis. Toivottavasti ei, mutta... Joo. Näissä sun YouTube-videoissa on aika usein semmoinen, että sä et niinku ehkä välttämättä ole kumpaakaan mieltä silleen, jos puhutaan ääripäistä, että sä niinku perustat aika paljon sun mielipiteet just niinku faktoihin ja muihin. Joo. Ja tosi paljon niinku... aika rajujakin mielipiteitä, on herättänyt nämä sun videot niin kuin monessa asiassa jopa molemmilta puolilta. Joo. Mulla, se on totta. Mä yritän niin kuin, pitää semmoiset niin kuin, lainausmerkeissä tolkun linjan, että kun harvoinhan ne tosiasiallisesti vastaukset löytyy niistä ääripäistä, niin mä oon sit yrittänyt pitää semmoisen niin kuin katsoa, että mitä vaikka tiede tai tutkimus tai vaikka ihan puhdas logiikka asioihin sanoo, niin niiden pohjalta on sitten argumentoinut usein ja tehnyt niitä käsiksi. Mähän teen usein aika paljon niin kuin etukäteis tavallaan tutkimustyötä paljon niin kuin ennen kuin mä noita videoita teen, että mä tsekkaan useammasta niin kuin kohdasta, että faktat olisi oikein. Siellä tosiaan näitä reaktioita, ne on mun mielestä mielenkiintoisia, että tuli tuossa tänä keväänä semmoinen lehtijuttukin musta otsikolla Mies, joka suututti suvakit ja rajakit, niin mä oon onnistunut, jotenkin nämä molemmat ääripäät on nyt jostain suusta hirveän vihaisia. Toinen syyttää mua siitä, että mä olen joku mikäli ja rajat auki kommunisti, hippi, ja sitten toinen osapuoli syyttää mua siitä, että mä olen niin kuin jossakin määrin rasistinen natseille flirttailija. Siis niin kuin, kai se tarkoittaa sitä, että teet jotain niin kuin todella oikein, koska niin. Tämmöisiä mielipiteitä sitten syntyy, vaikka sä itse oot just niin kuin monessa asiassa kerrot faktat, ja oot sitten joissakin videoissa oot muun muassa sanonut silleen, että mä haluan lisää tietoa tästä ennen kuin mä voin luoda mun mielipiteen kunnolla, mutta silti siellä sit ääripäät niinku räjähtelee. niin mun mielestä kertoo vaan aika paljon siitä, että ihmisillä on ne mielipiteet, eikä ne niinku oikeasti tiedä paskaakaan siitä, että mihin ne perustaa ne omat mielipiteensä. Joo, se on, toi on just jännä, mitä mä niinku itse yritän usein tehdä sitä, että jos joku niinku, jos mulla on jokin näkemys ja joku toinen vaan tulee ja murskaa sen täysin, niin mä ajoittain saatan jopa niin kuin vaihtaa lennossa melkein mielipidettä se, että jos mun kaikki perustelut systemaattisesti osoitetaan vääräksi, niin mulle, mä en niin kuin kokenut, että mun kannattaa seistä semmoisten ajatusten takana, koska se ei niin kuin ole millään lailla tuottavaa, mä en pysty argumentoimaan niiden puolesta, niin mutta tämä on semmoinen sitten, mitä moni ei tee, että
just vaikka, että jos joku kokee, että hän on vahvasti, että minä olen kunnon konservatiivinen oikeistolainen, tai että minä olen, tai sitten vastapuolelta vaikka, että minä olen joku anarkosyndikalisti, niin sitten niin jumitutaan sinne poteroon. Se on, sitä, se on niin kuin tätä, mitä on nähtävissä, siis, että tämmöistä niin kuin puoluerajat ja aaterajat ylittävää keskustelua on melko vähän niin kuin oikeasti mahdollista harrastaa, niin kuin laadukasta semmoista. Onko ihmisillä jonkunnäköisiä ongelmia? Onko sä kokenut niin kuin just muuttaa niiden mielipidettä? Tai niin kuin, että osoittaako se jotenkin mielestä jotain heikkoutta, että sä sitten niin kuin vaihdat sun mielipidettä sen perusteella, että sä saat jotain uutta tietoa esimerkiksi? Joo, tuostakin olen tehnyt videon, just tota videon puhuin takin käännöstä. Eli siitä, miten siis ylimääräisesti se, että meillä on tavallaan politiikassa tämmöinen takin kääntö niin kuin termi, niin on aika vahingollista, koska ihmiset pelkää muuttaa mielipiteitään. Eli siis meidän, jos mäkin muutan mielipidettä, niin sieltä on helposti voi kuulla semmoista, että niin kuin tuuliviiri tyyppistä. Mutta mä yritän itseäänkin pitää ne niin, että mä, niin kun, mikäli muutan mielipidettäni, niin perustelen myös sen, miksi olen muuttanut mielipidettäni, koska mut se on tuommoinen suomalaisessa politiikassa semmoinen takin kääntöhomma on niin kun, tosi vahvasti jumahtanut. Ja totta kai mä oon itse määritellyt takin käännön niin, että mikäli se on niin kun, selvästi osoitettavissa, että niin sanottu takin kääntäjä saa siitä semmoista niin kun, henkilökohtaista etua, eikä se tuota mitään niin kuin yhteiskunnallista etua, niin silloin on tavallaan perusteltua kutsua takin kääntäjäksi, mutta mikäli sitten niin kuin yksinkertaisesti vaan muuttaa mielipiteitään parempien perustelujen edessä, niin musta on tosi kummallista, että siitäkin, niin kuin, siitäkin saatetaan haukkua ihmisiä Suomessa politiikassa, se on hämmästyttävää. Niin se on jotenkin, että takinkään on silloin huono nimi, ja ehkä se nähdään jotenkin heikkoutena jollain oudolla tavalla, että jos että se mielipide on, niin sen takana seistää ja sitä ei vaihdeta, vaikka mitä tulee ja sillä uusia faktoja. Tai siis, et välillä tuntuu, että et, niin kuin jotkut keskustelu kautta väittelytilanteet saattaa olla niin, että molemmat ryhmittyy omiin poteroihinsa ja ampuu niin monta lippaallista argumentteja toista vastaan, kunnes toinen kuolee ja katoaa. Et, tavallaan se semmoinen, että tavallaan semmoisen väylän antaminen semmoinen, että okei, sä oot oikeassa, totta, niin kuin, että olen nyt ajatellut tästä vähän väärällä tavalla, niin semmoisen myöntäminen on tosi niin kuin iso. Sehän on oikeasti hienoinen asia, jos vaihtaa kesken argumentin, mutta ehkä yleensä sen jälkeen se voi tapahtua, mutta sitä ei huomaa sitten toinen miettiyön yli. Okei, sillä oli hyvä pointti, ehkä tuossa on jotain. Joo, ja kyllä mä myönnän totta kai itsellänikin, siis en mäkään ole mikään semmoinen tunteeton robotti, joka analysoi kaiken tiedon, vaan siis siinä on tietysti siis välillä vaatii minullakin totta kai vaikka yön yli tai viikon prosessointia, mutta en mä niin kuin minkäännäköistä huuhaata mä en kyllä koskaan kannata sitten. Että kyllä mielipiteet on tehty muutettaviksi. Sulle varmaan rationaalisuus, onko lähellä sydäntä, kuvat se itseasiassa rationaaliseksi? On, kyllä kuvailin itseäni niin kuin rationaaliseksi ja pragmaattiseksi henkilöksi. Miten sä sitten koitat päästä siihen mahdollisimman rationaaliseen ajattelumalliin, että onko se jotain, luet se jotain tiettyjä kirjoja vai onko se joku tietty ajattelutapa, miten se... No siis totta kai kun yliopistossa esimerkiksi opiskelee yhteiskuntatieteellisesti, niin siellä tavallaan tulee näihin asioihin liittyvää tietoa niin kuin koko ajan tavallaan päähän. Sitten mä kulutan valtavasti aikaa siis niin, kuin niin eri uutissivustoilla kuin myös sitten eri foorumeilla ja esimerkiksi vaikka siis vaikka joku asia, joku Facebook-väittely, josta ihmiset sanoo, että netissä on turhaa väitellä, niin mä oon kyllä oppinut niinku niistä paljonkin, että kun pyytää perusteluja, lähteitä, niin tavallaan se on semmoinen, niinku, sitä tulee monesta suunnasta, ja sitten niinku pyrin muodostamaan siitä niinku tavallaan informaatiomassasta sen semmoisen mielipiteen, joka olisi tavallaan oikeudenmukainen ja yleisesti ottaen niinku kestävästi järkevin. Se on aika tämmöinen monitahoinen systeemi. Et se, mitä mä tykkään tehdä, on just, että jos mä olen jotain mieltä, niin mä tykkään tavallaan niin kuin googlettaa sitten sen mielipiteen vastaisia juttuja, että asia X on hyvä tai
asia X on totta, vaikka mä olisin niin kuin lähtökohtaisesti asiaa X vastaan. Niin tota, siitä saattaa välillä saada myös vähän sen toisen puolen niin kuin näkemykset. Varmaan oikein tervettä nykyäänkin. Että ei sorru siihen varmistusharhaan, mihin varmaan monet sortuu, että netistä siellä on niin paljon tietoa, niin sieltä aina löytää sen itselle sopivan tiedon. Just ja näin. Pystyy varmistamaan ne omat ajatukset. Ja se on näin. Hyvä, että katsoo vähän toiseltakin puolelta ja etsii sitä niin kuin tahalleen. Niin, just tavallaan se, semmoinen, että moni, siitähän on mun mielestä tehty ihan tutkimustakin se, että vaikka ihmisille siis muistan vaan lukeneen jonkun niin kuin otsikon ja ihmisessä jostain, siis, että joka meni suunnilleen jotenkin niin, että mikäli ihmisille tarjotaan heidän näkemystensä vastaisia niin kuin argumentteja tai tutkimuksia, niin he eivät niin kuin suostu lukemaan niitä, vaikka heille tarjottaisiin siinä samalla suklaata ja kahvia. Niin kuin, et jotenkin, et se lähtökohtainen se, että jos tämä oli jenkeistetty tutkimus ja siellä on tosi polarisoitunutta toki tämä homma, mutta niin kuin siis, mut joku tämmöinen homma, että jonkin kannustimen vuoksikaan ei haluta niin kuin oman tavallaan ajatusmaailman ulkopuolista settiä edes niin kuin tutustua semmoiseen aineistoon. Että et se on, tämä on nimenomaan se, mitä mä pyrin välttämään. Millaisia uutismedioita sit seuraat? Tai mistä sä ylipäänsä hankit tietoa sitten, jos puhutaan niin kuin mediasta? Mä hankin totta kai niin kuin ihan nämä meidän perus, mitä nyt on niin kuin Yleä, Hesaria, Turun Sanomia, siis ylipäänsä niin kuin tämmöisiä isompia medioita. Sitten tämä perus niin kuin suodattimen kautta menee sitten kaiken maailman eri iltapäivälehdet. Sitten myös puolueiden omia medioita. Mä tykkään seurata, että niistä tulee usein vähän eri näkökulmista. Niin kuin, että jos seuraa vaikkapa niin kuin jotain vihreätä lankaa ja kokoomuksen julkaisua, persojen julkaisua ja tätä demokraattia, niin ne monesti nostaa eri tavoilla eri asioita ja sitten sieltä voi saada niin kuin poimia tavallaan parhaita ja järkevimpiä argumentteja tukemaan. Että se on ihan, että jos puolueellista mediaa osaa lukea, niin mä niin kuin suosittelen sitä lukemaan kyllä. Ja sitten totta kai niin kuin, sitten, no siis oikeastaan kaikki, että en mä sitten tietenkään mitään, joku silleen just joku taso MB-lehti, niin se alkaa sitten mennä semmoiselle, että siellä ei ole tavallaan mitään oleellista informaatioarvoa lähtökohtaisesti, niin semmoisia mä en sitten niin kuin mene. Että totta kai mä oon niin kuin kaikki oikeastaan valeuutissivustot, mistä niin kuin puhutaan, niin mä usein saatan niin kuin käydä nekin tsekkaamassa, varsinkin jos tulee uusia, niin katsoa vähän, että millä mielellä tämä on tehty ja ketä tämä voisi palvella. Ne on ihan mielenkiintoisia sinänsä, mutta en mä niitä käytä minkäännäköisen niin kuin tiedon lähteenä. Mitä nämä valeuutissivustot on? No siis just on esimerkiksi kaiken maailman magneettimediaa, MV-lehteä, kaikki tämmöisiä, niin kuin, jos ei ole tavallaan niin kuin minkäännäköistä tämmöistä journalistista vastuuta, että tavallaan voi kirjoittaa mitä tahansa ja se menee mahdollisesti vaikka sinne verkkojulkaisufiidiin, mutta kukaan ei tarkista niitä ja ne ei myöskään ota mitään vastuuta mistään. Että se tavallaan, että ne on semmoisia, että jos tavallaan ei ole ketään, jota laittaa vastuuseen asioista, niin sitten niihin on vähän vaikea uskoa, varsinkin kun ne lähteet tarkistaa lopusta, niin saattaa olla silleen tasoa tämän niin kuin puolueen X-varavaltuutetun Facebook-seinä, niin mä niin kuin valemedia on se yleinen niin kuin ilmaisu. En mä tiedä, onko se paras mahdollinen ilmaisu kuvaamaan näitä, mutta käytetään nyt sitä, kun kaikki muutkin käyttää. Fake news. Okei, me päästiin jo vähän politiikkaan. Mennäänkö me sinne? Mennään vaan politiikkaan. Sä olet kunnallisvaaleissa ehdolla. Kyllä, joo. Ja mä kysytän ihan, miksi sä halusit politiikkaa? Vai halusit sä vai? Oliko sun vaihtoehtoa? No kun mulla on ollut aina jotenkin semmoinen kummallinen harha siitä, että juuri minä voin jollakin tavalla tietää, että miten muiden ihmisten pitäisi olla ja miten heidän ympärillään oleva yhteiskunta pitäisi järjestää. Niin tällä ajatuksella mä sitten lähdin politiikkaan mukaan. Siellä on, siis se on vähän niin kuin tapahtunut. Mä oon etsinyt aina vähän omaa puoluettani, että et tällä hetkellä vihreät on niin kuin se, missä mä oon nyt, niin on ollut semmoinen tavallaan niin kuin lähimpänä niitä juttuja, mitä mä olen kannattanut, mutta yksikään puolue ei kyllä niin kuin satasella matchaa
matchaa kyllä mun omiin niin kuin näkökantoihin. Joo. Mikä missä asiassa sun ja vihreitten kanta eroo sitten eniten? No ehkä jossain niin kuin tietyissä taloudellisissa linjauksissa, sitten turvallisuuspoliittisissa kysymyksissä erotaan usein hyvin vahvasti. Tietyllä tavalla myös niin kuin joissain pakolaispolitiikkaan ja maahanmuuttoon liittyvissä kysymyksissä, että me ehkä vähän niin kuin eri kanteilta, että mä saatan usein tarkastella niitä yksinkertaisesti vaan niin kuin taloudellisten asioiden varjolla sitten enemmän, kuin toiset sitten painottaa taas sitä inhimillistä hätää. Et siinä on tavallaan, että nämä on ehkä niitä, mitä tulee ensimmäisenä mieleen. Sen sijaan taas ympäristöasiat on usein semmoisia, joista me ollaan niin kuin vahvasti juurikin samaa mieltä, ja kaupunkikehityksestä ja tämmöisestä. Ydinvoima on yksi, mistä me erotaan kanssa. Okay. Onko muita puolueita, jolle ympäristö on niin kuin tärkeä, vai oliko se just se, ehkä se yksi erottava syy, miksi? No onhan muillakin puolueilla ympäristö tärkeä, mutta se sitten taas kuitenkin, vaikka joku kokoomus saattaa tiettyt henkilöt ainakin puhua jostain niin kuin sinivihreydestä, niin se ei saa kuitenkaan välttämättä heijastu sit siinä päätöksenteossa, mitä tehdään. Se on just toi vihreys on tavallaan semmoinen, että sitä ei ole niin selvänä muissa puolueissa mun mielestä kuin meillä. Joku vasemmistoliitto nyt on ottanut kyllä, niin kuin vasemmistoliitto nykyisessä kehittyvässä muodossa on kyllä hyvin vihreä puolue, mutta se taas on sitten usein liian vasemmalla mulle. Mutta se on ollut yksi semmoinen niin mulle todella tärkeistä asioista. Sillä ei ole mitään väliä, että mitä me tehdään, jos me tuhotaan tavallaan meidän ympäristö eli kelvottomaksi. Ennen kuin palataan taas noihin vaaleihin sit vähän tarkemmin, niin minua kiinnostaa kysyä, että minne sä itse sijoittaisit itse niin poliittisella kartalla? No jos kuvitellaan, että poliittinen kartta on niin, että ylhäällä on konservatiivit, alhaalla on tavallaan niin arvokonservatiivit ja sitten alhaalla arvoliberaalit, ja sitten vasemmalla on vasemmisto ja oikealla oikeisto. Se muodostaa tämmöisen nelikentän. Ja itse mä sijoitan itseni siinä niin kuin sinne oikeaan tavallaan, tai niin kuin maltillisesti oikeaan alalaitaan. Eli siellä niin kuin tavallaan taloudellisesti hieman oikealla, mutta arvoiltani liberaalina, hyvin liberaalina. Että se on ehkä se mun niin kuin semmoinen luonnollinen luokka. Että sitten taas mä en kuitenkaan mene semmoiseen ihan niin kuin totaaliseen yksityistetään kaikki ja leikataan pois kaikki julkinen palvelumodeen, jolla sijoittuisi sitten sinne hyvin oikealle, mutta sitten on niin kuin tiettyjä tavallaan talous- ja aluepoliittisia kysymyksiä, jos myös mä olisin valmis leikkaamaan kuitenkin Suomessakin. Mutta et sijoittaisi sitten minnekään niin kuin tämän alueen laitoihin tai ääripäin? Tai alla. ihan alhaalla. En mä sijoittaisi kumpaankaan niin kuin ääripäähän. Et se on se. Mutta mä en kuitenkaan niin kuin sillä tavalla niin paljon vaikka nosta esille sitä, että olisin vaikka oikeistolainen tai olisin vasemmistolainen tai tämmöistä, koska ne on kaikki vähän semmoisia niin kuin lokeroivia juttuja ja se ei ole tavallaan koko totuus mun esimerkiksi vaikka talous- tai sosiaalipoliittisesta ajattelusta, että minä olisin oikeistolainen. No siinä on varmasti aika iso stigma siitä, jos lähtee sanoa, että mä oon vasemmistolainen tai oikeistolainen. Niin, on todella, että siitä on ehkä just enemmän haittaa kuin hyötyä mun nähdäkseni mulle olisi, että näin. Niin, ja jos sanoo, että on joku konservatiivi, niin sitten alkaa enemmän sen kautta miettiä, että no nyt mun pitäisi olla näitä, tätä mieltä tästä ja tästä ja tästä, ja sitten ehkä itse erikseen aiheesta riippuen. Nimenomaan. Just tämä, että siinä alkaa itsekin sitten ohjautua sille itse määrittämälleen polulle, kun tietää, että tämä on tavallaan se yleisö, joka mua äänestää näiden asioiden takia ja haluan miellyttää sitä, joten puhun näistä asioista ja niin kuin pyrin yhä enemmän miellyttämään. Tämä on mun mielestä tosi nähtävissä monilla meidän isoilla poliitikoilla. Mä näin itse asiassa Hesarissa tosi mielenkiintoisen tutkimuksen, tai kertotutkimuksesta. Eli sen mukaan noin puolet suomalaisista nuorista ei koe mitään puoletta omakseen. Joo. Mitä mieltä sä oot tästä? Onko tämä huolestuttavaa? No, tietyllä tavalla joo ja ei. Et meidän puoluekartta on tällä hetkellä aika, että siellä on tosi vanhoja, tavallaan vanhentuneita pelaajia,
Ja kun katsotaan vaikka sitä, että nuorethan äänestää tosi huonosti. Et mä en tiedä, oliko nuoret siinä määritelty ihan 29 ikävuoteen vai mihin. Mutta siis ylipäänsä nuoret äänestää huomattavasti huonommin kuin ketkään muut. Et se on ihan, ja mä ymmärrän sen, että jos katsotaan vaikka jotain suuria puolueita, vaikka Demarit tai Keskusta, tai joissain tapauksissa Kokoomus, niin mun on tosi vaikea nähdä, että mitä ne välttämättä tarjoaa niin kuin keskiverto nuorelle, jota ei sinänsä ihan hirveästi nämä asiat kiinnosta. Että tavallaan meillä on, tavallaan vihreillä on tavallaan siitä semmoisesta vaikka niin kuin kestävästä kehityksestä ja kestävästä tulevaisuudesta joku visio, ja sitten niin kuin näin, että mä näen, että se voi jotain kiinnostaa, ja on ehkä nyt kannatusnousuna niin kuin realisoitunutkin, mutta sitten taas mä ymmärrän myös, jos pelkästään se visio ei, sekään visio ei houkuttele nuorta, että mä kyllä niin kuin aistisin ilmapiirissä sitä, että meillä voisi syntyä, meillä voisi olla aikaa niin kuin uudenlaisille poliittisille liikkeille ja puolueille, tavallaan vähän urbaaneimmille, liberaaleille, vois olla nyt niin kuin ihan käyttöä. Et mua kiinnostaa vaikka, että millaiseksi, että tuleeko piraattipuolue tai liberaalipuolue muotoutumaan tämmöisiksi. Että tästä on muun muassa Osmo Soininvaara puhunut ja tämmöiset, että voisi olla muutosten aika tässäkin suhteessa. Että just jos katsoo vaikka Kepun tai demareiden näitä äänestäjäkuntia, niin eläkeläisiä, kuolevia luonnonvaroja, niin kuin heidän äänestäjänsä, näin niin kuin karusti sanottuna. Mutta se on aika selvä vaikka se demarien suunta, että mihin se menee. Ja sieltä sitten vapautuu sitä uutta äänestäjäpuolia sitten. Joo, palataan noihin vaaleihin. Vaaleihin, joo. Joo, mikä oli äänisaalis? Äänisaalis oli tarkastuslaskennan jälkeen, se laski yhdellä, eli lopullinen oli 96 ääntä. Se oli mun mielestä oikein hyvä tulos mulle, että mähän on niin kuin vaaliaikaan olin, tai siis nytten niin kuin olen asunut Turussa noin 1,5 vuotta. Eli se on niin kuin aika vähän, mun sosiaaliset verkostot on loppupeleissä aika pieniä ja niin kuin näin, että siis siinä suhteessa mä oon kyllä todella, todella tyytyväinen tähän, että kun ei osannut yhtään tavallaan suuntia sitä, että mikä olisi lopullinen kannatus, niin tämä tavallaan tämä about 100 ääntä tarkoittaa sitä, että myös minulle tuntemattomat ihmiset on kokenut, että mun politiikalla on tavallaan heille jotain tarjottavaa, että mä niin toivon, että seuraavissa vaaleissa tuo äänisaalis pystytään moninkertaistamaan, ja siihen mä pyrin kyllä, että kun ihmiset vähän tavallaan tietää ja tuntee, ei ole täysin uusi kasvo, niin Eli seuraavissa vaaleissa me nähdään sut uudestaan ehdokkaana. Kyllä, ihan varmasti. Et kyllä mä, jos ei nyt jotain aivan hämmästyttävää tapahdu, niin kyllä mulla olisi tarkoitus tätä jatkaa. Että se nyt tuntuu olevan semmoinen ihan hyvä haippi päällä. Ja näin tällä toiminnallani tulevaisuutta niin sanotusti. Joo. Mitä se tarkoittaa sitten käytännössä? Milloin 4 vuoden päästä vai? 4 vuoden päästä kuntavaaleissa. Tännehän meillä on maakuntavaaleja, eduskuntavaaleja, siellä on pressavaalit ja sitten me taitaa olla eurovaalit tässä välissä vielä. Ne ei ole tavallaan välttämättä vaaleja, joissa mulla olisi ihan niin kuin suoralta kädeltä hirveän realistisia mahiksia päästä läpi. Sauli Niinistön kilpailija. Niin, Sauli Niinistön kilpailijaksi tähän väliin on vähän paha riittyy, että toisena niin kuin sitoutumattomana ehdokkaana. Mutta kyllä mä ajattelin, että mikäli nyt niin kuin on mahdollista, niin maakuntavaaleissa voisi, ja totta kai jos niin kuin eduskuntavaaleissa mulle annettaisiin tavallaan ehdokas paikka, niin mä mielellään niihinkin kyllä menisin mukaan. Mä koen olevani tavallaan vahvimmillaan just valtakunnallisissa teemoissa niin kuin, ja isommissa kokonaisuuksissa. No mitä tuosta vaaleista jäi sitten käteen niin kuin tuosta kokemuksesta, että ajatellen esimerkiksi seuraaviin vaaleihin. Niin. No ehkä mä syvensin niin kuin ymmärrystäni ihan niin kuin semmoisesta basic kuntapolitiikasta. Että se oli vähän tämmöinen niin kuin harjoituskierros, oppimiskierros. Että se tavallaan se ihan se silkka kokemus. Ja totta kai sit siinä en ole tavallaan kohdannut yhtä suuria määriä ihmisiä niin kuin poliittisessa mielessä kadulla tuntemattomia ennen. Että totta kai tämä oli niin kuin ihan mielenkiintoinen homma, että ensi kerralla mä vähän niin kuin osaan aikatauluttaa paremmin ja ylipäänsä tiedän, mitä teen.
Että nythän se oli just tämmöistä... No siis huomasin itse itsestäni sen, että nyt ollaan ensimmäistä kertaa vaaleissa ehdolla. Tämä oli lämmittelykierros. Vähän tämmöinen lämmittely, että näin. Se kuulostaa kyllä haastavalta. Niin mitä, jos itse yrittäisi ehdolle, niin se olisi kymmenkunta ääntä. Mä sieltä rohkenisi odottaa. Mä istuisin himas ja välipostasi Facebookiin jotain. Joo. En uskaltaisi lähteä toreille tai tolleen puhumaan ihmisille. Sen takia myös podcastilla on niin vähän kuuntelijoita, kun me ei ole tuolla kaduilla. Laittamassa, että tässä on tämmöinen. Joo. Ja niin. Kyllä mä suoraan sanottuna yksi asia, mitä mä opin, niin musta tuntuu, että panostan enemmän someen. Et ehkä se, mitä mä tein väärin, oli se, että mä panostin kaiken maailman niin kuin flaikuttamiseen ja kadulla seisoskeluun, mutta mä väitän, että jos mä olisin vaan kaikki ne 10 tunnit, mitä mä laitoin kaiken maailman oheishärpättelyyn, niin jos mä olisin sen kaiken laittanut videoiden tekemiseen ja puskenut ihan timanttisettiin ulos, mitä mä aion nyt niin kuin kesällä laittaa, niin olisi saattanut se realisoitua sit suurempina äänimäärinä ihan yksinkertaisesti. Niin kyllä varmasti niin kuin tavoittaa enemmän ihmisiä sitten. Kyllä, kyllä. Internetin et, puolella. Ei se semmoinen flaikuttaminen loppupeleissä, niin se, et, ei se ei ole, mä jotenkin koin, että se ei välttämättä ollut ihan niin hyödyllistä niin kuin aika äänimäärä suhteella. Ja sitten siihen se on luonnollisesti myös kalliimpaa kuin sitten niin kuin pelkkä videoiden tekeminen. Et seuraava kerran mä lähden kanssa vähän ehkä erilaisella niin kuin, poliittisten ulostulojen niin kuin lähestymistavalla. Joo, me mennään poikkoilla aiheesta aiheeseen. Mä haluaisin kysyä vähän, tää liittyy vähän ehkä tuohon rationaalisuuteen sun muuhun. Mitä mieltä sä oot perinteistä ja arvoista? Puhutaan perinteistä. Perinteistä. Tykkäätkö joulusta? Joo, kyllä mä itsehän mä koen olevani tavallaan, niin kun luokittelen itse itseni ehkä jossain määrin tavallaan isänmaalliseksi, tai siis näin, että mä niin kuin tykkään tavallaan meidän vaikka suomalaisista perinteikkäistä, vaikka joulua, juhannusta, itsenäisyyspäivää, niin kuin tämän tämmöistä. Musta on kiva katsella jotain lippujuhlapäivän paraatia ja kadulla ajettavia panssarivaunuja. Siis niin kuin sille, että tämä on mun mielestä se on ihan niin kuin, että mä tykkään niistä, mutta mun mielestä ne ei saa tavallaan määrittää mitään sitä, että miten niin kuin tulevaisuudessa tehdään. Et perinteet, ne on niin kuin ihan kivoja juttuja, mutta mun mielestä ehkä se, niin kuin, että onko ne plussaa vai miinusta, niin musta tuntuu, että nykyisessä poliittisessa niin kuin argumentaatiossa niin kuin tosi paljon perinteisiin liittyvillä tekijöillä argumentoidaan. Se on mun mielestä huonoa, se on niin kuin, kun se ei tavallaan edistä mitään mihinkään suuntaan. Siis sellaista, että koska ennenkin on näin tehty, niin, niin jatketaan. Se, nimenomaan just tämä, että koska ennenkin on tehty asiaa X, niin sitten, että se on mun mielestä ehkä yksi vahingollisimpia tapoja ajatella, kun puhutaan yhteiskunnan kehittämisestä, varsinkin tämmöisenä niin kuin, juuri tässä tällaisena niin kuin digitalisaation aikoina. Kyllä se niin kuin, perinteet on ihan kivoja, mutta niissä ei pidä, niin kuin, niihin ei pidä juurtua kiinni. Okei. Se on ihan hyvin sanottu mun mielestä. Joo, jos palataan nopeasti noihin sun videoihin, niin tää yksi video, missä puhut NATO-kansanäänestyksestä ja vastustat sitä voimakkaasti, niin jotenkin se on jäänyt mun mieleen parhaiten näistä sun videoista. Kerro lyhyesti sun mielipide. Se oli sitä, että kun oli siinä aikaan, oli varsinkin tuossa viime vuoden siinä syksyllä oli keskustelua siitä, että kun nyt niin kuin, että taas, että pitäisikö NATOon mennä, juupas eipä se siitä, että järjestetäänkö siitä, että kansanäänestys, joka on mun mielestä täysin käsittämätön juttu, siis se on, kaikki tavallaan puhuu sen puolesta, että kansanäänestykseen tulisi ensinnäkin ulkopuolisia vaikuttajia ihan hirveästi. Se olisi niin suuri ulkopoliittinen, geopoliittinen tekijä, että varsinkin Venäjä pistäisi varmasti kaikki paukut siihen, että se saisi vaikutettua yleiseen mielipiteeseen täällä. Toisekseen kansa on niin kuin turvallisuuspolitiikassa, jos jossakin, se on mun mielestä tosi hakoteillä. Että
jotenkin se yleinen käsitys turvallisuuden tekijöistä ja tämmöisestä on niin kuin tosi heikoilla kantimilla. Vaikka ihmiset käy armeijan, niin ei siellä opeteta turvallisuuspolitiikkaa ja niin kuin tämmöisiä. Ja sitten plus vielä siinä on se, että päätöksentekoon liittyisi kaiken näköisiä niin kuin salaiseksi luokiteltuja asiakirjoja, joita ei voisi edes kansalle antaa sen päätöksenteon tueksi. Eli se päätös olisi niin kuin lähtökohtaisesti vajavaisilla tiedoilla tehty, koska se kaikkia tietoa ei vaan voi niin kuin saada. Ja sitten ylipäänsä se, että se olisi niin kuin, mun mielestä se olisi vaan turha tavallaan jotenkin semmoinen ihme show, että järjestetään kansanäänestys vaan nyt niin kuin sen takia, että järjestetään kansanäänestys. Että se ei mun mielestä palvele mitään tavallaan todellista tarkoitusta. Että tähän just tuli sitä, että minä olen demokratia vastainen ja kaikkea, mutta mun mielestä noit, kukaan ei oikein kyennyt argumentoimaan noita mun pointteja vastaan. Että sitten sieltä vaan tulee se semmoinen, että no meillä täällä on just joku niin kuin vaikka perinne, että kyllä isoista asioista pitää kansanäänestys järjestää. Sitten kun kysyy, että miksi? No sitten on silleen, että no kyllä pitää järjestää. että olet sä vihaat sä demokratiaa. Sitten siinä vaiheessa on usein vähän silleen, että no joo, joo mä sitten vissiin vihaan demokratiaa. Niin, eikö tämmöinen epäsuora demokratia nimenomaan perustu siihen, että kansa ei niin kuin pidä edes osaa äänestää tai tiedä näistä asioista tarpeeksi, että ne pystyisi äänestämään. Niin siis joo, kyllä osittain me ollaan valittu sinne kuitenkin ihmiset, jotka päättää kaikista muistakin meidän asioista. Siellä nyt vaikka ei me sotesta järjestetä vaikka kansanäänestystä, vaikka se on jokaisen ihmisen päivittäiseen elämään varmasti paljon enemmän vaikuttava kuin sitten vaikka se, että ollaanko me nyt niin kuin sotilasliitto Natossa vai ei. Ja sitten kun meillä on kuitenkin, niin kuin, siinä on tossakin kaikki, esimerkiksi vaikka katsotaan ammattilaisia, katsotaan upseereita, niin kuin jatkuvissa upseeriliiton kyselyissä, niin upseerit on yhä enemmän NATO-myönteisiä, yhä enemmän Naton kannalla. Meillä on ihan selvää, että koska meidän puolustuksen määrärahat alkaa, on niin kuin koko ajan vähän semmoisella niin kuin rajalla, että toimiiko tämä systeemi vai ei, niin siihenkin tarvittaisiin NATOa ja meillä on kaikki huoltovarmuustekijät ja tämmöiset, niin tavallaan siinä on niin monta semmoista tekijää, että mä en henkilökohtaisesti valitettavasti usko, että kansa voi kaikkia näitä tekijöitä sisäistää ja niiden pohjaltakaan tehdä päätöstä. Tuleeko sulle mieleen mitään asiaa, mistä pitäisi järjestää kansanäänestys? No, presidentti, se on keulakuva, jolla ei ole varsinaisesti juuri mitään valtaa. Siitä kansa voi mun puolesta ihan hyvin äänestää ja kansanedustajista. Siis tämmöiset jutut, mutta semmoisia niin yksittäisiä asioita, niin mun on vähän vaikea keksiä, että mitkä nyt olisi just semmoisia, joista olisi jotenkin niin kuin yhteiskunnallisen hyödyn ja jatkuvuuden kannalta välttämätöntä järjestää kansanäänestys. Jotain semmoisia asioita, mitä kansan valitsemat päättäjät ei voisi tehdä. Niin mä en oikein niinku. Että aina voi heitellä tietysti ja esittää, jos tekee sitten niin kuin jotain, mistä pitäisi, mutta mä en niin kuin oikein keksi, että mitä tavallaan, että mitkä olisi semmoisia asioita. Mä en kyllä oikein osaa sanoa. No, vaikka tiedä, siksi mä kysyn. EU-jäsenet, asiat luuleeko sä, että siinä olisi tietoa ihmisillä tarpeeksi tehdä tämmöisiä? No, jos olisi, niin silloin sitä ei varmaan tarvitsisi pitää ollenkaan sitä äänestää. Niin, siis ei, en mä. EU:hun liittyvät asiat on niin kuin, ne on niin isoja ja ne on niin valtavia taloudellisia ja poliittisia juttuja, että se on, että mulla esimerkiksi ei olisi niin kuin tällä hetkellä tarpeeksi käsitystä päättää siitä, että pitäisikö Suomen ehdottomasti pysyä vai erota eurosta tai EU:sta. Mä en pystyisi tekemään semmoista päätöstä, niin mun olisi jotenkin vaikea ymmärtää, että tuolla niin kuin kaikki muut sitten yhtäkkiä tietäisi tämän asian, että se olisi heille niin kuin kristallinkirkkaasti realisoitunut. Tämä ei ole suinkaan sitä, että niin kuin pidän itseäni yläpuolella, vaan on paljon kysymyksiä, jos mä myönnän, että mulla ei ole niihin vastausta. Mua olisi turha laittaa niistä äänestämään, koska se olisi niin kuin yhdentekevää. Niin tuossa me palataan vähän siihen alkuun, että se on vähän pelottava, että ihmisillä on niin helposti mielipide asiasta, niin, joku mielipide, että sitäkin pelätään ja sitä en tiedä. Niin. En tiedä, sitäkin jotenkin pelätään, että ei vaan voi sanoa, että tosta mä en kyllä tiedä tarpeeksi, mä voisin sanoa.
Joo, sitä mä käytin niin kuin vaalikentilläkin välillä, että jos joku niin kuin, jos joku tuli niin kuin sanomaan mulle jostakin asiasta, josta mulla ei ollut niin kuin yhtään minkään näköistä käsitystä, niin, niin kyllä mä niin kuin mielellään kysyin sitten, että oletko sä tavallaan töissä, että voiko sä, niin kuin, voiko sä kertoa mulle, että mikä olisi tavallaan, mikä olisi semmoinen, miten minun kannattaisi tästä ajatella, onko sulla argumentteja puolesta vastaan, että niin kuin, että se on täysin naurettava ajatus, että juuri kukaan voisi olla kaikkien politiikassa käsiteltävien asioiden ekspertti, vaikka moni semmoisena haluaa niin kuin esiintyäkin. Luuleeko nämä ihmiset, ketkä nyt istuu siellä ja päättää meidän asioista, niin luuleeko, että niillä olisi esimerkiksi tarpeeksi tietoa tällä hetkellä jostain NATO-jäsenyydestä tai turvallisuuspolitiikasta muutenkaan? Ei, ei. Miten kansalla siitä voisi olla? Niin, siis kun ei millekään, että se on tavallaan niin kuin suurempi ongelma, kun meillä ei sillä tavalla perustu just mihinkään niin kuin tavallaan tiedollisiin näyttöihin. Ja sitten on tietysti, on joku NATO-asiakin on jossain määrin tietysti esimerkiksi arvokysymys. Jotkut nyt ehkä haluaa kokea, että semmoinen niin kuin venäläinen, autoritäärinen, niin kuin todella yksinkertaistava, epäsuvaitseva niin kuin johtamistapa olisi just se, mihin mekin haluttaisiin niin kuin liittyä. Jotkut kokee niin. Mä itse koen taas, että tämmöinen niin kuin länsimainen arvomaailma on mua lähempänä. Niin et siis osittain ne on myös arvokysymyksiä. Meidän kansanedustajilla ei ole kaikilla tiedollista pohjaa ainakaan tehdä näitä päätöksiä. Että sitten se menisi totta kai sielläkin vähän tunteeluksi, että se menee niillä, se menee kansalla, se menee kaikilla. Että se on vähän vaikea. Se on tietysti ikävä sanoa, että kenelläkään ei ole välttämättä tarpeellista tiedollista pääomaa tehdä näitä päätöksiä, mutta näin se vaan niin kuin, mun mielestä se on silti fakta ja se on, kannattaa sanoa ääneen. Mulle tulee mieleen tuosta urheiluseurat tai niin kuin isot tommoiset Pohjois-Amerikassa on varsinkin pesäpallossa, baseballissa käyttää enemmän nykyään tilastoja ja tuommoista, että pystyttäisikö semmoista alkaa käyttämään enemmän jossain poliittisissa päätöksissä silleen, että katsotaan mitä numerot kertoo ja sitten tietokoneella ohjelma, jolla voidaan tehdä päätöksiä. Onko tämä vähän naivio ajatus? Siis mitä mä oon ymmärtänyt kuulu esimerkiksi tässä hallituksessa, että siellä tavallaan erinäiset asiantuntijat esittää eri päättäville elimille tietoja, ja niitä ei vaan oteta huomioon. Kun osoittaa, että tällä tavalla tämä leikkaus vaikuttaa vaikkapa niin kuin johonkin lasten niin kuin päivähoitoon ja sen seurauksiin, ja sitten siellä on vaan joku saattaa todeta, että ei pidä paikkaansa, joku poliitikko. Että siis ihan tämmöistä niinku suoraa tutkijoiden väheksymistä on mun kuuleman perusteella, ja mä oon kuullut tätä niinku noilta ihan meidän istuvilta kansanedustajilta, että siellä hallituspuolue tekee tämmöistä. Että sitten tietoa on saatavilla, mutta sitä ei niinku suostuta ottaa vastaan. Just näin. Ihan tätä nimenomaan näin. Aika valitettavaa ja hämmentävääkin. On. Se on tosi valitettavaa ja hämmentävää, mutta sitten siinä on taas se, että kun puolueet, siis erinäisten niin kuin, tavallaan ihan moniakaan äänestäjiä, niin kuin mun käsittääkseni tutkitun tiedon mukaan, varsinaisesti kiinnosta puolueissa asiakysymykset, vaan arvokysymykset. Että kun on joku arvokysymys, jolla mennään, niin ei sillä ole loppupeleissä väliä, mitä tutkimukset sanoo. Äänestäjät haluaa jotakin tiettyä, niin sitten, että nämä poliitikot pystyy pitämään niin kuin työpaikkansa seuraavissa vaaleissa, niin niiden kannattaa antaa näille äänestäjille sitä hunajaa välittämättä tutkimuksista. Että tämä on meidän tavallaan niin kuin demokratiassa päätöksenteossa tämmöinen niin kuin sisäänrakennettu valuvika, jota on mun mielestä äärimmäisen vaikea millään fiksulla tavalla poistaa. Ja se on tosi huolestuttavaa. Sen takia me menetetään, niin kuin taloudellisesti ja inhimillisesti valtavia, niin kuin, valtavasti tämmöistä niin kuin haittaa aiheutuu. Mutta nyt seuraavissa vaaleissa meillä on onneksi Eemeli Sillanpää, joka perustaa niin kuin mielipiteensä faktoihin, joten tällaista ei pääse tapahtumaan. No siis mä ainakin pyrin kyllä. Et totta kai mullakin on välillä mulla saattaa olla mun lausuntojen pohjalla väärää informaatiota, ja mä aina olen sanonut, että jos mä niin kuin
ihan puuta heinää, niin mielellään osoittakaa se, koska mä oon täysin valmis vaihtamaan mun mielipiteitä, mikäli mulle osoitetaan, että ne on vääriä. Et mä en niin ison puolijumalan asemaan en voi itseäni nostaa, että kaikki minun mielipiteeni ovat niin kuin aina ehdottoman oikeita, kaikki mitä suustani tulee, niin siinä ei ole koskaan mitään niin kuin väärää. Mutta jos on, niin mielellään mulle saa aina sen osoittaa. Tuossa me vähän puhuttiin päättäjistä ja ne ei ota faktoja huomioon. Niin meneekö sun mielestä asiat tällä hetkellä parempaa vai huonompaa suuntaan? Oletko sä luottavainen tulevaisuutta ajatellen? Taloudessa on niinku tämmöisiä tietynlaisia niinku kasvun merkkejä, kyllä. Mutta sitten taas me ei Suomessa tehdä mun mielestä tarpeeksi isoja rakenteellisia muutoksia. Vaikkapa velkaantumisen taittamiseksi tai tämmöistä, että meillä on valtavia tukijärjestelmiä. Esimerkiksi nyt vaikka hyvänä esimerkkinä yritystuet, joihin menee miljardeja, tai nykyisessä muodossaan maataloustuet. Ne on tavallaan kaksi semmoista aika tehotonta järjestelmää, joihin vaan uppoaa loputtomasti rahaa, mutta niitä ei olla vaan halukkaita muuttamaan, koska ei olla halukkaita muuttamaan. Et jotenkin kun mun mielestä Petteri Orpo taisi kommentoida jotenkin näin näihin yritystukiin, että nyt kun on tätä varovaista kasvua, niin ei uskalleta koskea, ettei nyt vaan mitään käy. Et siis, totta kai moniin Suomessa tapahtuviin asioihin liittyy suuret globaalit kontekstit, mutta sitten Suomessa on niinku muita trendejä, joita hoitetaan myös ihan päin niinku helvettiä, vaikka tämä kaupungistumisasia, tavallaan keskittäminen, vastaan hajauttaminen, se, että me ei oteta tätä kaupungistumistrendiä tarpeeksi vakavasti. Siis näitä on tosi paljon, mihin meillä vaan uppoo resursseja, joista ei ole mitään hyötyä. Et kasvun näkymiä on, mutta kyllä ne saadaan, niinku, niitä saisi vahvistettua tekemällä tiettyjä juttuja, tai sitten ne saadaan kyllä tuhottua pitämällä tietyt asiat nykyisellään. Pitäisikö nyt siirtyä politiikasta vähän kevyempään? Tällainen pieni välitauko, mutta joo. Olisiko tämmöinen haastatteluosuus, mitä me yleensä ollaan tehty aikaisemmillekin vielä, eli kysytään semmoisia kysymyksiä, mitä me kysytään kaikilta. Joo. Okei, millään. No mitäs mieltä löytyy? No aloitetaan siitä parhaasta, eli oletko onnellinen? Olen tällä hetkellä. Olen muuta just rakkaan tyttöystäväni Minervan kanssa yhteen Turkuun ja on opiskelupaikka ja on niinku töitä ja pari firmaidea ja kaikkea. Niinku, et kyllä, olen. Okei, no tuossa vähän tuli jo, mutta vielä niinku, mikä tekee sinut onnelliseksi päivittäisessä elämässä? Päivittäisessä elämässä, mutta tekee onnelliseksi just juurikin tämä uskiva kämppä, taloudellinen stabiliteetti ja parisuhde ja kaikki niin kuin Battlefield 1 tekee myös yllättävän onnelliseksi. Ja nyt varsinkin kun sain nyt nämä kouluhommat, just eilen sain viimeiset jutut palautettua, niin nyt on kanssa tämä tavallaan koko kesäaikaa vapaasti vain toteuttaa itseään niin kuin ihanaa, täydellistä. Milläs konsoli pelaat Battlefieldin? Pleikka 4:lla. Sitten mä oon myös onnellinen siitä, että siihen mä nyt harkinnan jälkeen ostin sen premium passin, vaikka okay. Mä olen lähtökohtaisesti semmoista vastaan, mutta Nyt oli pakko. Seuraava kysymys. Tämmönen termi kuin figure out life, onko tuttu? Jossain määrin sitä saa avata eli figure out life, jos niinku se käsitetään niin, että oletko löytänyt niin, oman juttusi paikkasi elämässä? Musta tuntuu, että se, ehkä se mun tietyn tyyppinen niinku, ehkä sosioekonominen ja kulttuurinen paikka on vielä hieman etsinnässä, kyllä poliittinenkin paikka. Et en ole ehkä sitä ehkä ihan vielä löytänyt. Se on vielä vähän niinku tälleen matkalla ja mä mielenkiinnolla itsekin odotan, että mihin kehittyy. Mitä sulta ei koskaan kysytä, mitä sä toivoisit, että kysyttäisiin? Ja vastauksia. Mutta ei koskaan. Siis toi on oikein. Mä en itseasiassa tiedä. Tää laittaa vierattuneensa aika hyvin lukkoon. Tää on aika hyvin lukkoon laittava. Mä en osaa siis tohon sanoa. Oikeastaan joo. Nyt mä tiedän. Suomi-rapin niinku
skenen tilasta. Siitä ei voi koskaan kysyä. Ei meillä olisi ollut ihan lopussa. Niin, skenen tilasta mä kyllä niin kuin tykkään jutella, ja nyt on ollut just paljon tai niin kuin ollut tavallaan keskustelua, josta haluaisin herätellä just tästä niin kuin räppiskenen esimerkiksi naiskuvasta ja tämmöisestä, jossa jota eräs toinen jatkoilla podcastia yöstään tässä just on vähän niin kuin käsitellytkin ja näin, niin että tämä on niin kuin semmoisia asioita, joista mä niin kuin mielellään haluaisin lisää puhetta kuulla ja niin kuin myös puhua itse, että skenen tilasta. Kerrotko sä lyhyesti, mitä mieltä sä oot sitten? No, oliko se suomiräppi nimenomaan? Suomiräppin skenen niin. Tilasta nimenomaan. No siis tässä on niin kuin näitä tiettyjä, että mun mielestä tietyn tyyppinen sisällöttömyys on nyt niin kuin yhä enemmän valtaamassa alaa ja tavallaan oikeastaan semmoisia uusia mielenkiintoisia tekijöitä ei ole. Mun mielestä monet asiat tehdään tosi kaavamaisesti, jota mä yritän itse omalla musiikilla vähän niin kuin rikkoa ja siis et ylipäänsä mä haluaisin, että asia, et tavallaan se skene olisi vähän niin kuin laajempi ja ihmiset vois niin kuin, että siellä olisi enemmän tavallaan torjuntaa kaikille. Ja nyt kun joku iso tekijä vaikka Ruger Hauer poistui, niin siinä mun mielestä niin kuin jättää tosi ison aukon vaan siihen yksinkertaisesti. Nämä on ehkä semmoisia mun niin kuin päähuolenaiheita tässä. No nyt sä loit erittäin hyvä aasinsillan, mennään tuohon musajuttuun ihan justiinsa, mutta täältä tulee vielä pohditaan vielä vähän aikaa. Jos sä saisit muuttaa yhden asian yhteiskunnassa, vaan yhden niin kuin asian, niin mikä se olisi ja minkä takia? Mä varmaan muuttaisin, nykyään Suomessa on se tilanne, että meillä on tavallaan laajasti ihmiset asuu haja-asutusalueilla, ja meillä on ja kaupungistuminen vastaisi moniin meidän niin kuin taloudellisiin ja myös mahdollisesti sosiaalisiin haasteisiin, niin mä muuttaisin niin, että me tehtäisiin keskittämispolitiikkaa fiksusti niin, että myös kunnat osaisi tehdä oikeasti laadukasta niin kuin kaupunki- ja kuntapolitiikkaa. Että mä haluaisin nähdä niin kuin semmoisten kehittyvien kaupunkien Suomen, enkä minkään tämmöisen tekohengitettävän maaseudun Suomen. Mielenkiintoista. Mennäänkö musiikkiin sitten? No mennään musiikkiin. Musiikkiin, jes. Onko teillä jotain? Joo. Niin, sä teet jotain musajuttuja. Joo, mä teen jotain musajuttuja. Mulla oli kun olin puolustusvoimissa töissä, niin mä siellä tuli jotenkin tämmöinen kipinä tämmöisiin räppitouhuihin. Mä en tiedä, ehkä se jotenkin se epätaiteellinen ilmapiiri sitten lietsoi mut tämmöiseen uuteen aluevaltaukseen. Mä oon julkaissut viime vuoden lopulla pari biisiä, mutta mulla on nyt tossa kuitenkin semmoinen niin kuin ainakin kolme biisiä nyt niin kuin odottaa vaan julkaisemista, jotka mä pistän nyt tässä varmaan ensi kuussa viimeistään pihalle. Ja se on tavallaan semmoinen, se, että pystyy tekemään jotain muuta kuin tätä ihan niin kuin politiikkaa, niin se on tavallaan hyvä henkireikä. Mä en halua olla tavallaan se ihminen, jota muut muistelee sitten jälkeenpäin, että hän valitti 85 vuotta yhteiskunnan tilasta. Se on tavallaan hyvä, että mä pystyn tekemään tavallaan taidetta myös. Se on tosi vapauttavaa. Voi heittää kaikki niin kuin yhteiskunnallisen ajattelun hetkeksi pois. Mä en käsittele esimerkiksi juurikaan politiikkaa musiikissa. Ehkä silleen tavallaan kevyesti vivahteiden avulla, mutta en kuitenkaan mitään silleen niin kuin pääasiallisesti niin kuin joku vaikka Paleface. Mistä nämä julkaistavat biisit sitten löytää? SoundCloudissa on nimellä Unto Hurton on nyt pari biisiä. Okay. Että se on, sit mä ajattelin, että voisi Facebook-sivua ja sitten vähän noita musavideoitakin kuvailla. Ylipäänsä vähän tämmöistä, että pystyisi kesällä tekemään niin kuin, se on ihan hyvä, että toteuttaa itseä jollain muullakin tavalla kuin pelkästään tiukan poliittisesti. Kyllä varmasti on. So. Siihen mä haluaisin lisätä sen, että historiassa muistetaan usein suuret taiteilijat, mutta harva muistaa vaikka yksittäisiä ministereitä tai kansanedustajia. No, haluaisit, että sut muistetaan joskus kaukaisesta tulevaisuudessa? Siis mun mielestä olisi niin kuin
mahtavaa, jos mä pystyisin jättämään jonkinnäköisen jäljen niin kuin suomalaiseen politiikkaan ja myös sitten skenen tilaan. Siis on mahdollista, että kumpikaan ei toteudu, voi olla, että vain toinen toteutuu, mutta se on ainakin semmoinen, että jos, niin kuin, jos se onnistuisi, niin minä olisin hyvin iloinen. No kummasta sä mieluummin olisit sit muistettu joskus myöhemmin? Toi on tosi vaikea sanoa. Lähtökohtaisesti mä ehkä haluaisin tietysti, että saisin jotakin niin hyvää aikaan, että muistettaisiin niin kuin hyvistä ja viisaista poliittisista päätöksistäni, mutta toisaalta taas se, että jos mä pystyisin saavuttamaan niin kuin jonkinnäköisen niin kuin tavallaan kulttuurisen aseman, niin se olisi kyllä kans pirun hienoa. Että mä en oikein osaa sanoa suoraan, että kumpi. Ehkä mulla on tällä hetkellä hieman enemmän noita poliittisia meriittejä kuin taiteellisia, mutta ehkä tämäkin saattaa joskus muuttua. Me puhuttiin vähän tuosta turvallisuuspolitiikasta. Mä vähän jätin sen silloin siihen, että mitä ihmiset ei ymmärrä siitä? Ihmiset ei ymmärrä vaikka meidän geopoliittista asemaa. Ihmiset ei ymmärrä meidän niin kuin tavallaan olemista suuremmassa tavallaan tässä tämmöisessä kontekstissa. Ihmiset ei ymmärrä meidän puolustuksen perusteita, se, että mistä tavallaan lähtee se, että kun puhutaan maanpuolustuksesta, niin mistä siinä, millaisista ratkaisuista ja toiminnoista siinä oikeasti puhutaan. Huoltovarmuus on tosi iso juttu, jos jengi ei oikein niin kuin tajua, että huoltovarmuus ei liity vaan siihen, että niin kuin meillä on tuolla tarpeeksi peltoja ympäri maata, vaan se on niin kuin monta muutakin asiaa. Et siinä on tosi paljon, mä oon tosi pahoillani kaikille, jos tämä tuntuu siitä, että mä olisin jotenkin kuulostan ylimieliseltä, se ei ole suinkaan tarkoitus, nämä on vaan jotenkin semmoisia, mistä mä oon hölissyt niin saakelin paljon eri ihmisten kanssa ja niin paljon puhunut, että se tavallaan niin kuin mulla kasvaa varmaan joku uusi aivolohko tonne pelkästään turposta kohta. Ja siinä on sitten tietysti tämmöisistä niin kuin asioista, mä oon kanssa siinä vähän niin kuin joistain semmoisista tosi basic jutusta. Melkein välillä on niin kuin vähän tullut semmoisia tiettyjä, niin kuin, että siitä on puhuttu niin paljon, että niin kuin puhe siitä on usein jo mulle vähän niin kuin saattaa tietysti tilanteessa riittää. Niin. Miten sun mielestä, tai mitä mieltä sä oot niin kuin pakollisesta armeijasta ja miten sen esimerkiksi lakkauttaminen tai ylläpitäminen vaikuttaisi turvallisuuspoliittisesti? No, nyt siis meidän puolustushan perustuu siihen, että meillä on tavallaan alueellinen, niin kuin, alueellinen puolustusjärjestelmä, jolla me puolustetaan. Tarkoitus on siis puolustaa koko Suomea. Ja se, että jos me halutaan puolustaa koko Suomea, niin mun on tosi vaikea nähdä, että mitkä muut niin kuin ees lähelle taloudellisesti realistiset ratkaisut sen mahdollistaisi kuin asevelvollisuusarmeija. Että me tavallaan tarvitaan se suuri reservi, jota sitten käyttää tähän niin kuin puolustukseen. Että tietysti siinä niin kuin järjestelmän sisällä on niin kuin muutettavaa. Me voitaisiin tietysti osa toiminnoista tarvii enemmän rahoitusta ja reservin kokoa on tässä nyt 2000-luvulla paljon niin kuin palloteltu, että mikä se on se fiksu reservin koko ja kenttäarmeija, tavallaan sen kenttäarmeijan, jos sitä sanaa nyt enää voi niin kuin käyttää, niin koko ja niin kuin tämmöiset asiat, että mun mielestä kyllä se pakollinen asevelvollisuus on hyvä, sitä voi esimerkiksi, jos nyt jostain ilmestyy hirvittävästi lisää rahoitusta puolustusvoimille, niin kehittää vaikkapa selektiivisempään suuntaan, eli niin kuin yhä tavallaan sopivammat henkilöt sukupuolesta riippumatta vois päästä, mutta mikäli ei niin kuin minkäännäköistä lisärahoitusta tipu tai rahoitusta leikataan, niin mä oon ihan tyytyväinen nykyiseenkin järjestelmään, vaikka se on totta kai tasa-arvo-ongelma, mutta puhutaan tavallaan niin isoista asioista, kuten maanpuolustuksesta, että jos nyt niin kuin tavallaan tämmöinen niin kuin aseellinen konflikti ja niin kuin tavallaan olisi uhka siitä, että meidän maa-alueita vallattaisiin ja niin kuin fyysisesti tämmöinen vanhanaikaisesti niin kuin vaikka Krimillä, Georgiassa tai Itä-Ukrainassa, niin
No silloin täällä ei olisi enää niin kuin juuri minkäänlaista tasa-arvoa. Niin kuin, meillä on sitten tämmöinen epätasa-arvoinen järjestelmä, jolla voidaan kustannustehokkaasti puolustaa meidän juttuja. Aika taas tämmöistä niin kuin tavallaan pragmaattista, ja näistäkin ajatuksista mä tiedän, että on ihmisiä, jotka ottaa nyt niin kuin nokkiinsa, mutta that's life. Niin kuin mullakin, mähän en ole armeijaa henkilökohtaisesti itse käynyt. Että mulla se oli just se tasa-arvojuttu, joka silloin oli aika iso niin kuin vaikuttava tekijä siihen. Mutta pystyttäisikö esimerkiksi armeijaa muuttaa jollakin tavalla, että se olisi tasa-arvoisempi? Tai niin kuin esimerkiksi se, että sen ei tarvitsisi olla välttämättä armeija, että olisi jotain muitakin vaihtoehtoja, jotka sitten koskisi niin kuin esimerkiksi kaikki, puolen vuoden siviilipalvelus ja puolen vuoden armeija, joka koskisi kaikkia Jehovan todistajia, naisia, ahvenanmaalaisia myös. Mä koen, että no ensinnäkin sivarin kestoa voisi ihan hyvin lyhentää siihen vaikka puoleen vuoteen. Mä en, se on vähän semmoinen rangaistuksen omainen se vuosi. Mä en ymmärrä, miksi siellä pitää jengiä niin kuin pakolla pitää niin kauan. Mutta siis mä ehkä ohjaisin sitä itse siihen semmoiseen selektiivisempään. Eli tavallaan niin kuin parhaan kunnon ja ominaisuuden ja halukkuuden omaavat henkilöt sukupuolesta riippumatta pääsis armeijaan. Et totta kai sinne pitäisi edelleen niin kuin pakottaa jengiä, että saataisiin nämä joukkotuotantotavoitteet ja reservin koko pidetty tarpeeksi niin kuin suurena ja nuorena. Mutta totta kai siinäkin sitten tasa-arvo siirtyisi niin kuin tavallaan se, että niin kuin syrjinnän kohde olisi eri, jos se ei ole niin tiukasti enää sukupuoli, niin sitten se voi olla vaikka fyysinen olemus tai joku muu. Ja sitten myös puolustusvoimien sisällä on niin kuin erinäisiä niin kuin juttuja, joihin ei niin paljon oteta vaikka naisia kuin miehiä. Että puolustusvoimien sisällä sitten olisi vielä myös tavallaan tämmöistä niin kuin kuntoon tai sukupuoleen perustuvaa, jos sitä nyt syrjinnäksi haluaa kutsua, niin syrjintää, mutta Että tavallaan mun on vaikea keksiä, että millä niinku, että varmaan jos meillä olisi niinku loputtomasti miljardeja laittaa siihen systeemiin, niin saatettaisiin saada joku systeemi, joka olisi äärimmäisen tasa-arvoinen ja yhteiskunnallisesti järkevä kaikille, mutta meillä tulee nämä resurssikysymykset tavallaan niin vahvasti vastaan. Nyt mä oon totta kai myös niinku tasa-arvon puolella, mutta tässä on, tämä on kieltämättä hyvin ongelmallinen kysymys, että sitä tasa-arvoa on tosi vaikea saavuttaa tässä suhteessa. Ja sit sä oot just puhunut resursseista ja rahasta ja tämmöisistä, niin onko esimerkiksi vankilatuomio se oikea ratkaisu niille, ketkä kieltäytyy, koska mäkin on totaali kieltäytyä ja sehän tuli maksaa valtiolle 30 000 euroa. Se on mun mielestä totaali kieltäytyminen, niin nekin rahat olis ehkä voinut käyttää jotenkin järkevämmin. Ihan ehdottomasti. Mun mielestä se, kun tässä on just tavallaan se, että jos on niin sanotusti joku velvollisuus tai pakko tai rangaistus, mitä ikinä haluukaan näitä asioita niin kuin ilmaista, niin mun mielestä kyllä se, että laitetaan niin kuin totaalikieltäytyjät jonkinnäköiseen pantarangaistukseen, tai onko se pantarangaistus? Joo, mulla oli pantarangaistus. Niin se on mun mielestä jotenkin niin kuin äärimmäisen hyödytöntä resurssien käyttöä, mutta sitten siinä on toisaalta se ongelma, että jos ei ole minkäännäköistä rangaistuksen pelkoa, niin tavallaan se, että tämä on tosi vaikea kysymys, koska tavallaan tietyllä tavalla ne pitää just nämä tavallaan se, että ihmisiä saadaan armeijaan, niin ihmisiä pitää saada armeijaan niin kuin todennäköisesti hyvin monien vuosikymmenien tai vuosisatojen ajan, että jos se olisi täysin niin kuin, että jos sinne ei menisi ja siitä ei seuraisi mitään rangaistusta, niin se voisi olla, ei nyt, mutta vaikka 50 tai 70 vuoden päästä oikeasti ongelma, että siellä ei enää saataisi sitä systeemiä oikein toimimaan, koska kaikki valitsisi tavallaan tämän rangaistuksettomattoman rikoksen. Semmoinen, mikä olisi, että voisi tietysti laittaa esimerkiksi vaikka erinäisin verohelpotuksin, että jos käyt armeijan, saat niin kuin vaikka elinikäisiä verohelpotuksia jonkun määrän, ja sitten taas niin kuin et saa, jos totaalikieltäydyt tai niin kuin näin. Et siinä se olisi niin kuin yksi tavallaan tämmöinen, että siinä ei ketään niin kuin rangaistaisi niin vahvasti, mutta niin just pantarangaistuksella, joka on mun mielestä jotenkin jossain määrin aika epäinhimillinen, ja niin kuin yksilön vapauksia rikkova. Et se voisi olla niin kuin yksi ehkä sitten tämmöinen vaihtoehto. Niin, että sä puhuit tuosta velvollisuudesta, niin mun mielestä kans, että ei mullakaan olisi ollut mitään ongelmaa siinä, niin kuin, että mä oon saanut valtiolta kuitenkin koulutuksen ja terveydenhuollon ja muuta, että kyllä mä olisin niin kuin hyvin voinut sen puoli vuotta tehdä valtiolle jotain niin kuin
siitä velvollisuudesta, mutta että se armeija semmoisessa kuin, muodossa kuin se nykyään on, niin se ei vaan niin kuin soveltunut siihen. Että... Joo, mä ymmärrän kyllä, ja se koko armeijakulttuuri, niin onhan siellä vähän semmoista, niin kuin, että siitä kaikesta huonoista mielikuvista yritetään päästä niin kuin, nyt pois, että siellä on tosi, siis maanpuolustuskorkeakoulusta valmistuu tosi fiksua kandijengiä, jotka oikeasti ymmärtää jo vähän niin kuin, että se management by perkele ei ole se niin kuin fiksuin tapa niin kuin motivoida ihmisiä tai luoda jostain systeemistä kuvaa. Et se on semmoinen, mä ymmärrän, että se kulttuuri ei todellakaan houkuttele kaikkia ihmisiä, mutta mä toivon, että sekin muuttuu tässä pikkuhiljaa, kun siellä on hakijamäärät kasvaa, fiksumpaa jengiä tulee sisään ja niin kuin näin, että nyt mä jotenkin taisin eksyä sit sun alkuperäisestä kysymyksestä aika paljon, mutta niin kuin niin, että se kulttuuri muuttuu ja se on myös hyvä asia, joka sitten ehkä ei aiheuta niin vahvaa vastareaktiota sitten ihmisille jatkossa. Entä Suomen puolustuskyky tällä hetkellä, miten sä arvioisit sitä, onko se minkäänlainen tällä hetkellä? On se ihan hyvä. Niin kuin Suomessahan on suhteutettuna tosi, niin kuin moniin muihin maihin, ihan tosi suuri armeija ja niin kuin näin. Mutta sitten meillä on tiettyjä asioita, että niin kuin, jos tulisi vaikka niin kuin laajamittainen sota, niin meidän ampumatarvikevarastot on ainakin mun käsityksen mukaan jossain määrin riittämättömät ja myös meidän huoltovarmuuskysymykset on, eli se, että saadaan riittävästi just niin kuin, että varmistetaan se, että saadaan niin kuin varmasti sähköä, ruokaa, bensaa, niin kuin ampumatarvikkeita, aseita, niin kuin varaosia, kaikkea, mitä yhteiskunta tarvii pyöriäkseen. Niin tämmöiset tekijät ei ole niinku ehkä ihan niinku parhaalla mahdollisella kannalla nyt, kun me ollaan liittoutumattomia. Ja sitten kans ongelma on, tosi suuri ongelma on Ahvenanmaan demilitarisointi. Tai siis mun henkilökohtaisesti olisi vaikea uskoa, että mikäli sota syttyisi, niin me Suomi oikeasti sit kunnioittaisi sitä demilitarisointisopimusta. Mutta se on mun mielestä tosi ongelmallinen meidän, mä oon nähnyt lukuja, että peräti 80-90% meidän huoltovarmuuteen liittyvistä tekijöistä kulkee Ahvenanmaan niin kuin, alueen läpi, tai että niin kuin hyvin suurta määrää meidän niin kuin kansalliseen turvallisuuteen vaikuttavista tekijöistä voitaisiin häiritä, mikäli Ahvenanmaa olisi joillain muilla kuin meillä. Että se on mun mielestä yksi keskeinen turvallisuuteen vaikuttava tekijä. Että mä oon henkilökohtaisesti sotilaallisen liittoutumisen puolella. Et tällä hetkellä se on niin kuin NATO, olisi ehkä se sitten se luotettavin kumppani. Miten NATOon liittyminen sitten vaikuttaisi? Et mahdollistaisiko se sen, että voitaisiin muuttaa esimerkiksi tämän hetkistä armeijaa? No, meidän ei kannata ajaa alas meidän omaa armeijaamme, että se on tavallaan, se on hyvä, että meillä on se puolustuskyky. Pystyisikö toimia esimerkiksi pienemmässä mittakaavassa sitten? No, kun se on tavallaan se, että mikäli meidän armeija toimii pienemmässä mittakaavassa, niin silloin koko Suomea ei enää puolusteta. Että se on, että ei välttämättä pienemmässä mittakaavassa, mutta kuluissa voidaan säästää esimerkiksi niin kuin erinäisten niin kuin tilausten tavallaan tämmöisissä yhteistilauksissa, että kun ollaan jossain siinä vaikka Natossa sisällä, niin materiaalihankinnoissa voidaan tehdä niin kuin tavallaan säästöjä ja sitten meille myydään mieluummin niin kuin teknologiaa, jota ei välttämättä nyt niin mielellään myydä, ja myös tavallaan poliittiset edut on huomattavia, ja just niin kuin monet vaikkapa niin kuin ammushuoltovarmuuteen liittyvät tekijät on sitten, tai polttoainetekijät on niin kuin paljon paremmissa kantimissa silloin, ja myös lupakaan kaikkeen. Että esimerkiksi kun puhutaan paljon EU:n puolustuksesta, no olette varmaan kuullut, niin sitä taas mä en kannata niin paljon, koska onko se nyt suunnilleen päältä 90% EU-kansalaisista asuu NATO-maissa. Että jos me aloittaisiin nyt rakentamaan niin kuin EU:n jotain yhteistä sotilaallista puolustusta, niin meillä olisi sitten niin kuin maiden omat armeijat, jotka olisi sitten niin kuin Natossa ja EU:n
yhteisessä puolustuksessa samaan aikaan, olisi hirveästi päällekkäisyyksiä, ja tällä hetkellä mailla on niin kuin hädintuskin rahaa rahoittaa edes niiden omia armeijoita, ja niin kuin näitä Naton vaatimaa kahta puolustusmenoprosenttia BKT:stä vai valtion budjetista, jommasta kummasta, niin, niin se ei alettaisi rakentaa yhtä puolustustasoa vielä siihen päälle tai alle, niin se vaatisi rahaa, ja tätä rahaa ei ole, Et tämän takia mä olisin kyllä niin kuin Naton kannalla vahvemmin kuin muiden ratkaisujen. Entä sitten jos miettii Naton liittymisen tai moraalisia ongelmia, onko niitä olemassa? En mitä esimerkiksi USA tekee jotain varsin arveluttavia asioita on ympäri maailmaa, niin tuleeko osa siitä verestä sit niin kuin myös meidän käsiin jollain tapaa, että me tehdään yhteistyötä? No, USA on paljon sotia ihan niin, kuin niin sanotusti omia sotiaan, joissa Nato ei ole mukana. Et tavallaan se, että USA tekee jotakin, niin se, että se varmaan tekee niitä asioita riippumatta siitä, ollaanko me Natossa vai ei. Ja mun on vaikea nähdä, me ei tultaisi rahoittamaan niin kuin omalla Natossa olemispanoksellamme tätä USAan niin kuin vaikka pommitusta ympäri maita ja mantuja. Ja totta kai on siis Yhdysvallat on niin kuin moraalisesti arveluttava toimija monissa tilanteissa ja paikoissa, se on ihan ehdottomasti näin. Ja tämänhetkinen johtaja siellä on niin jotenkin todella mun mielestä epästabiili. Mutta mä niin kuin ehkä haluaisin nähdä Naton kehittyvän enemmän yhä niin kuin eurooppalaisempaan, niin kuin eurooppalaisemman puolustusyhteistyön suuntaan. Tällä hetkellä niin kuin, siltä se näyttääkin. Tai että niin kuin, just mitä Angela Merkel sanoi tuossa eilen vai toisessa päivänä, että et tavallaan Eurooppa ei voi enää luottaa niin kuin Trumpin Amerikkaan samalla tavalla niin kuin liittolaisena kuin se on aiemmin voinut. Että tuleeko nyt tämä kitkaa sitten EU:n ja Amerikan välillä niin seuraavan 4 vuoden aikana? Toivottavasti ei, mutta mahdollista on. Et siis se on mun on henkilökohtaisesti tosi vaikea sanoa, että mitähän Trump niin kuin nyt aikoo tehdä ja mihin suuntaan se vie Yhdysvaltoja, sen ulkopolitiikkaa, lähentyykö Venäjän kanssa, erottautuuko, mihin suuntaan Nato menee. Ne on suuria kysymyksiä, joihin on niin kuin vaikea vastata, mutta tavallaan ja meidän oman kansallisen turvallisuuden tavallaan takoamiseksi, niin tässä silti kannattaisi liittyä Natoon, vaikka siinä onkin tämä niin kuin arveluttavaa osapuolta. Et pitää muistaa se, että Nato ei ole hyökkäysliitto, vaan puolustusliitto. Eli jos Yhdysvallat päättää, että nyt me hyökätään niin kuin vaikka taas johonkin, vaikka Pohjois-Koreaan, niin se ei automaattisesti tarkoita sitä, että Suomi pitäisi lähettää sinne vaikka taisteluosastoa mukaan mähisemään. Mä niin kuin pitäisin sitä niin kuin nimenomaan just puolustusliittona, enkä tämmöisenä niin kuin ylikansallisena sotilaallisena niin kuin organisaationa, joka voi porukalla rettelöidä missä vaan, miten vaan. Miten sitten toi presidentti, joka nyt nousi jo esiin, että siitä sä oot YouTube-videonkin joo vetässyt, niin minkälaisia mielipiteitä se herättää sussa? No siis siinä on mielestäni just kaksi asiaa, just tää turvallisuus konteksti, että se voi omalla toiminnallaan horjuttaa Euroopan turvallisuutta huomattavasti. Mutta olisiko eihän tämä Amerikan intresseissä kuitenkaan, tai miten se hyödyttäisi Amerikkaa tämmöinen niin kuin toiminta sitten? Siis ei se hyödytäkään. Siis ei se, että romuttaa tavallaan niin kuin puolustusyhteistyötä Euroopan kanssa, niin eihän se ei hyödytä Amerikkaa, mutta jotenkin se, tässäkin suhteessa Trumpin toiminnan logiikka on joku, jota mä en ihan henkilökohtaisesti käsitä. Toinen asia on niin kuin ympäristöasiat, että se mitä se tekee ympäristölle ja niin kuin näille tavallaan ilmastolle, niin se on ihan aivan niin kuin todella kaoottista, että se on siinä on niin kuin ympäristö- ja ilmastonsuojelun kannalta ongelmallisin mies pitkään aikaan. Sillä sanaa tullaan ottaa niin kuin toista 10 000 takapakkia. Joo, kyllä, ihan ja ollaan otettu jo nyt. Se on tosi vakava. Mä en tiedä kumpaa mä niinku tavallaan kumpi hänen toiminnassa aiheuttaa enemmän huolta, tää niinku turvallisuus
vai sitten tämä ympäristö. Että saattaa olla peräti, että ympäristö enemmän, koska EU pystyy kyllä niin kuin puolustautumaan, mutta sitten kun jos Yhdysvallat niin kuin nykyisenä talousmahtina ei tee enää ympäristön kannalta niin kuin fiksuja päätöksiä, tai edes niitä vähäisiä fiksuja päätöksiä, mitä se on tehnyt, niin siellä on niin kuin globaalisti kusessa. Niin 4 vuoden aikana ehditään tehdä aika paljon damagea myös niin kuin maailmanlaajuisesti. Ehditään niin kuin romuttamaan vaikka Yhdysvaltojen ympäristöhallintoa ja niin kuin tämmöistä. Että siis todella vakavia toimenpiteitä. Ei ole kyllä, en ole niin kuin varsin hänen kannallaan. Enpä kyllä ollut silloin sen toisenkaan osapuolen kannalla. Että se oli vähän semmoinen kahdesta huonosta piti valita silloin. Tai siis valita, en mä nyt mistään äänestänyt, mutta siis niin kuin, että tavallaan kumman puolella olisin mieluummin ollut, niin en oikein kummankaan. Bernie Sanders. Sanders olisi ollut kyllä, että feel the burn. Niin, se on aika demari. Demarit on ihan ystäviä kuitenkin. Niin. Mitä mieltä sä tuosta Amerikan puoluetilanteesta, toi kaksipuolen järjestelmä, että onko se ihan varmaan sen ihan hirveä systeemi, siis että siellä ei se on niinku se, siis siellä on niinku poliittinen keskustelu jotenkin niin jumahtanutta ja polarisoitunutta, varsinkin eihän mä nyt ole niinku täysin inessä siinä skenessä, mutta niinku mä toivon, että mä en koskaan näkisi semmoista täällä Suomessa, että mä toivon, että ikinä ei tule Suomeen vaikka pelkästään kahta tai kolmea suurta puoluetta, jotka voi itse määritellä ihan niinku tavallaan yksinään sitten valtaan päästessään niin kuin politiikan suunnan. Että karsea järjestelmä. On se kyllä. On oikeasti miettiä, miten se niin kuin on mennyt siihen. Että onhan sielläkin siis niin kuin vihreät vaikkapa olemassa, mutta se on vähän niin kuin enemmän semmoista, käsittääkseni se niiden Yhdysvaltojen se vihreän puolueen puheenjohtaja on vähän semmoinen niin kuin ehkä enemmän semmoista hippi. Tyyppistä, ei ehkä niinkään semmoista samanlaista vihreyttä kuin monissa Euroopan maissa. Ja sitten siellä on se libertaaripuolue, jolla on kanssa joku niin kuin muutama hassu prosentti kannatusta. Niin, mutta kun ei tavallaan saa sillä tavalla mediatilaa, niillä ei ole niitä tukijoita, niillä ei ole sitä niin kuin valtavaa historiallista niin kuin verkostoa, mikä näillä kahdella muulla on. Et mun olisi jotenkin saanut nähdä, tapahtuuko siellä. Tai voi olla, että siellä ei juuri koskaan tapahdu minkäännäköistä muutosta puoluekentässä. Ja sielläkin tuo media on vaan niin hirveässä roolissa, kun monissa esimerkiksi konservatiiviosavaltioissa ne on paikkoja, että siellä ei ole mitään, niin kuin, siellä on pelkästään konservatiivisia sanomalehtiä, radiokanavia, TV-kanavia, että sä et näe mistään niin kuin mitään muuta edes. Että se on niin kuin, se tieto, mikä tulee, on täysin yksipuolista, niin sitten luonnollisesti siinä on. Siinä on sitä mieltä sitten. Kyllä. Se on tavallaan myös, mikä Suomessa on hyvä, että meillä ei ole niin, kuin niin poliittisesti kytkeytyneitä meidän tavallaan mediat. Et vaikka jotkut sanoo, totta kai meillä on paljon näitä, jotka huutaa, että Hesari on valemedia, Yle on valemedia, kaikki on valemedioita ja Suvakit ja vihervassaritoimittajat, bla bla bla. Mutta eihän meillä nyt se media ole tavallaan niin asenteellinen kuin niin kuin vaikka just Yhdysvalloissa. Et jos tulee monet niin kuin selvästi asenteelliset niin kuin kirjoitukset, niin kyllä niistä niin kuin älähdetään ja lehtien sisällä voi olla niin kuin hyvinkin vastakkaisia kans mielipiteitä, pääkirjoituksia, kolumneja sun muita, että ei tilanteemme ei ole niin paha täällä onneksi. Yksi juttu vielä, kerro siitä tää rajat kiinni -liike ja sitten Facebook juttu. Tää niinku, kerro tästä tapauksesta. Joo, se oli tämmönen tapaus, että mä sain tavallaan niinku pääsyn moderaattorioikeuksiin rajat kiinni -ryhmässä siinä isossa, siinä aikana olikohan ehkä semmoinen niin kuin tavallaan suurin suomalainen niin kuin asialle omistautunut ryhmä. Ja sitten mä jotenkin siinä mietin, että voisihan tässä nyt niin kuin jotain tehdä. Mä olen ollut siellä ryhmässä, mä oon yrittänyt jotain, joskus niin kuin heittää jotain vasta-argumenttia ja muuta, mutta sitten mut bännittiin sieltä ja sitten
saattiin nyt täällä ei muun mielisiä kaivata. Ja sitten sieltä tuli sitä niin kuin harva se päivänäkin niitä semmoisia rasistisia niin kuin, ja niin kuin aivan asiattomia kirjoituksia, mitä sieltä tuli. Niin oli vähän semmoinen, että jos mä nyt tuolta niin kuin hajotan sen, niin, niin ei siinä niin kuin suuren suurta nothing of value would be lost. Ja sitten mä siinä, oli mulla pari jotka siinä auttoi siinä hommassa, niin tota, että suoritettiin niin Suomen ehkä internethistorian niin kuin suurimmat bännit tämmöiseen niin kuin yksittäiseen tavallaan ainakaan niin kuin tavallaan foorumiin tai ryhmään. Että se oli 10 000 ihmistä muutaman yötunnin aikana ja tota, siinähän sitten niin tuli kaiken näköistä vähän vihaviestiä siinä että perään ja paljon keskustelua siitä, että oliko tämä nyt oikein vai väärin. Siis näin jälkeenpäin ajateltuna, niin ehkä se nyt lähestymistapana ei ole ehkä semmoinen niin kuin paras mahdollinen ja en mä tiedä, lähtisinkö mä ihan välttämättä, että nykyään mä ehkä puhun niin kuin just useinpäin enemmän niin kuin dialogin ja tämmöisen kannalta yritän ymmärtää niin kuin myös näitä, jotka tämmöisiä niin kuin ääripäitä ehkä vähän enemmän, mutta kun, mut sillä hetkellä se nyt, se oli hyvä, niin kuin tuntui hyvältä ajatukselta ja en mä nyt sitä niin kuin suuresti myöskään kadu, että ihan hauska tavallaan semmoinen poliittinen tota, tapahtuma tässä urallani. Niin, se aiheutti myös aika paljon keskustelua, joka aina on. Joo, vaikka kyllä. Teit tolleen, niin dialogi niin kuin sieltä kuitenkin tuli sitten, niin, että sitten niin, oliko se vaan niin kuin pelkkää raivoamista niin, vai mitä. Niin, siis se oli jännä sitä, että mitä sitä käytiin niin kuin monella eri foorumilla, just vaikka Facebookissa eri ryhmissä, ja et se oli kyllä valtavaa keskustelua, käytiin asioista, että ehkä se sitten, en mä sitten tiedä, josko se enemmän sitten herätti niin kuin hyvää kuin pahaa. Ei se nyt ainakaan niin kuin mitään pahaa varsinaisesti tapahtunut, että pientä kansalaistottelemattomuutta. Pientä tämmöistä niin kuin internet kansalaistottelemattomuuden vivahteita ehkä oli siinä. Et ei toi ehkä ihan tota niin kuin by the book ollut, mutta tehtiin mitä piti. Olisiko siihen lausahdukseen hyvä lopettaa. Tehtiin mitä piti. Kiitos, että pääsit paikalle. Joo, kiitos erittäin kanssa. Haluatko tähän loppuun vielä mainostaa itseäsi somea ja niin, mistä sinut löytää? Mut löytää siis löytää nyt YouTubesta Sillan pääasema. Siellä on nyt ollut tosiaan tämä kevät vähän niin kuin hiljaiseloa, mutta tulee nyt sitten kesällä ja syksyllä vähän niin kuin enemmän ja jännemmistä aiheista videoita. Sitten löytyy erinäisiä kannanottoja. Kannattaa tuota Facebook-sivua poliitikkosivulla Emil Sillanpää, niin sieltä löytyy myös kootusti mun niin kuin erinäisiä kirjoituksia ja mielipiteitä ja tämän tämmöisiä. Et kyllä tota, nämä on ehkä ne kaksi semmoista mun päämediaa, joita suosittelen kyllä seuraamaan. Yes, kiitos tästä paljon. Yes, hienoa, kiitoksia.